No se on ehdottomasti mun yläasteen äidinkielen opettaja tai äidinkielen ja ilmaisutaidon opettaja. Hän oli aivan loistava. Ja ehkä niin kuin mikä hänestä tekee oikein briljantin oli se, että me ei opiskeltu aina välttämättä luokkahuoneessa, vaan hän vei meitä monenlaisiin paikkoihin myös ulos siitä koulukontekstista, että käytiin vaikka koekuvauksissa tai museoissa tai taidenäyttelyissä tai muissa, mutta että hän niin kuin rohkeasti tavallaan vei meitä pois siitä koulukontekstista, mikä on semmoinen, mikä on jäänyt mieleen. Hän oli hyvin lämmin ja tiukka. Hän vaati paljon. Oli aika pilkuntarkka myös, niin kuin jos oli vaikka kielioppikysymyksiä, mutta se on tehnyt pelkästään hyvää. Että hän oli joo, lämmin ja tiukka. Hän opetti ehkä semmoista heittäytymistä, että tavallaan ehkä karikoidus sanotun mukaan lahja, mutta tavallaan, että hän opetti semmoista tietynlaista niin kuin, myös ehkä epäonnistumisen sietoa ja tavallaan semmoista ehkä, voisi sanoa tänä päivänä ehkä jotenkin elämäntaitoja myös.